Onko ollut kiva päivä? Joo. Mikä on ollut teidän lempihetki tänään täällä? Se on aika trampailut ja sit tää. No varmaan tää korisetki ja kaikki trampat ja sitten kun on nähnyt pelaajia, niin se on kyllä varmaan parasta tänä päivänä ollut. Sama. Hyvä. Kiitos paljon. Nopeat kysymykset. Onko ollut kiva päivä? Joo. Mitä olette tehnyt tänään? Hypitty. Joo. Pelattu korista. Saatiin 100 tonnia. Ette mitään muuta ole tehnyt kuin hyppinyt. Ollaan leikitty. Joo. Se kuuluu asiaan. Kiitos paljon. Onko ollut kiva päivä? Oh. Mitä oot tehnyt tänään? Ollut Dudson Parkissa. Ai jaa. Oletko tehnyt mitään muuta? Käynyt vessassa. Mahtavaa. Kiitos paljon. Onko ollut kiva päivä? On, tosi kiva. Todella. Mitä olette tehnyt täällä tänään? Paljon kaikenlaista erilaista. Pelannut salibändyä. Se on hyvä. Kiitos paljon. Terve. Mitä oot tehnyt täällä tänään? Me pyöräilimme ja me olemme tosi väsyneet oikeesti jo. Ette mitään muuta ole tehnyt tänään. Ei. Tietojemme mukaan teidän pitäisi olla töissä täällä. No oikeesti joo, mutta jotain meni väärin. Kiitos paljon. Kysy sama kysymys Kaskelta. Moro. Mitä oot tehnyt täällä tänään? Koripalloilu ja itse asiassa kaikkea. Oliko sulla mulle joku kysymys? Joo, Messi vai Ronaldo? Messi. No. Mitä olet tehnyt täällä tänään? Hyppinyt trampoliinilla ja tehnyt kärrynpyöriä ja sitten heitellyt palloa ja Onko ollut kiva päivä? on ollut oikein kiva. Kiitos paljon. Onko valmis? No niin, onko ollut kiva päivä? Joo. Mitä olette tehneet täällä tänään? Hyppinyt trampalla. Kaikkea. Mitä kaikkea? No hyppinyt trampalla ja... Kiitos paljon. Hello Alina. Hello. Good day? Today good day? It's really good day and I really enjoyed everyone, as I can see, really happy and this really good day.